Digitaalinen kuva on tärkeä tiedonlähde monissa luonnonvaraseurannoissa. Lasketaan sitten hanhia, mustikoita tai hylkeitä. Tämän ison tietomateriaalin käsittely on kuitenkin valtava hidasta ja työvoimavaltaista. Tähän työhön tarvitsemme tekoälyä. Tutkijat ja eri alojen asiantuntijat käyttävät työssään paljon digitaalisesti tuotettuja aineistoja, kuten esimerkiksi valokuvia riistaeläimistä tai vaikkapa säämittauksia. Ja näiden aineistojen suuren määrän tähden tutkijoilla menee todella paljon aikaa niiden käsittelyyn. Ja me voimme auttaa tutkijoita tässä hyödyntämällä koneoppimista ja tekoälyä, joka on todella hyvä tekemään tällaista manuaalista ja toistuvaa työtä todella nopeasti. Ja tällä tavalla me saadaan siirrettyä enemmän aikaa tutkijoille vaativampia tehtäviä varten. Luonnonvarakeskus kehitti valtiovarainministeriön robotisaatiohaussa NatureWatch-sovelluksen, jonka tarkoitus on tehostaa digitaalisen luonnonvaramateriaalin käsittelyä automatisaation ja tekoälyn avulla. Hankkeen opeiksi nostettiin kattavan kehitysasiantuntijatiimin tärkeys, saatavuus sekä siihen liittyvien hankintaprosessien tehokkuus. NatureWatch koostuu kolmesta pääpalvelusta, joiden avulla tutkijat pystyvät lataamaan sovellukseen kuva- tai videomateriaalia, tuottamaan tunnistustuloksia aineistolle konenäön avulla tai kansalaiset osallistumaan kansalaistieteeseen, jolla kerätään tärkeää tietoa ladattuun materiaaliin liittyen ja parannetaan järjestelmän tekoälyä evolutiiviseen tapaan. NatureWatchin tärkeimpänä komponenttina on konenäkötunnistuksen tuoma hyöty käyttäjälle, jolla pystytään automaattisesti tunnistamaan ja raportoimaan, mitä käyttäjän latamasta aineistosta löytyy. Tämän avulla manuaalista työmäärää pystytään vähentämään esimerkiksi useista päivistä tai viikoista muutamiin tunteihin. NatureWatch on helposti laajennettavissa uusiin kohteisiin järjestelmän hyvän skaalautuvuuskyvyn ansiosta.